Tuija Koja, Hollolan Dulcinas-valtakunnan prinsessa. Howdy hey! Onko se väärinpäin? Noniin, seurakunnan aamun avaukseen! Seurakunnan aamun avaukseen! Noniin, hopi hopi! Hopi hopi, hyvä, hyvä, täydellistä. Siihen aikaan suuri Samuli antoi käskyn, että koko valtakunnassa oli suoritettava sopulien massavaellus. Tätä ei ole sitten tehty ison valtavan valtajasopulin ajan jälkeen. Noniin, mulla on nyt 1 tehokas minuutti aikaa ottaa ne oppilaat kiinni. Mikä se tuolla vipeltää? Mikä tää humisee? Nyt lähdetään salaisen laboratorioon. Tämä massavaellus oli ensimmäinen ja tapahtui... Mahtavan valtajasopulin ollessa valtakunnan suursopulina. Nyt rakas prinsessamme Tuija tulee lukemaan päivän psalmin. Prinsessa on kadonnut. Täytyy mennä kertomaan kuninkaalle. Prinsessa on kadonnut. OK. Prinsessa ja puolivaltakunta on sille, joka tuo tyttöni takaisin. Laitetaanpa tämä Twitteriin, Facebookiin, Linnan kotisivuille. Prinsessa on kadonnut! Mennään etsimään prinsessaa. Kanuun! Käy kuvasti. Kenen maassa voimakkain? No niin, Pekka. Nyt on viime vallankaappauksen aika. Okei. Mennään nurakkeli luona. No eiköhän mennä. Me tarvittais apua. Voitko neuvoa meitä prinsessan luo? No en mä kyllä kiinnosta tää aihe, mutta...
No niin, missä mä oon? Minun salaisessa laboratoriossani. Siis mitä mä täällä niinku teen? Aion valmistaa viisasten kiven ja suuressa maalissa oli kaava, jonka salainen ainesosa on prinsessan kutrit. Eikö tuossa sun suunnitelmassa ole vähentää vikaa? Onko toi nyt eettisesti ihan oikein? Eihän toi voi riippua roikkuu rotkottaa vaan mun hiuksista. Ja koska sä meinaat päästä mut pois? Manjana. Pahoille Jupo. Kun tuossa kävelyllä, tai siis, te muodostatte aivan kultaisen leikkauksen. Katsokaa, 3 ja 5 ja... Voitko sä auttaa meitä? Etsitään prinsessaa, joka on kadonnut. Itse asiassa kuulin taistelevien metsojen huulilta Eila, joten luulen, että Eila on tämän kaiken takana. Tämä on kyllä fantasia, joten paha on hyvä ja hyvä on paha. Siis oikeesti. No, Marleena. Kiltti voi yrittää vaan auttaa. No, pakas! Mä pysäytän prinsessan teitä. Minä pysähdyn teidät. Hyvä Sigur! Oi joo! Älä sitä siellä päähän laita siellä jarkkaa. Se on up to you. Se on teidän yläpuolella. Minä lähden. Tässä olisi nyt vähän kiire. Menemme siis prinsessan luo. Minulla on sopiva loitsutähjän. Manjana! Jörgen häst. Mikäs se ovi oli? Katso sieltä mustasta kirjanpidosta. Va? No niin, kuka lähtee koulutukseen mukaan? Mä en ainakaan lähde. Olisikohan se toi tai toi ovi? Hei, nyt ei ole aika pelata pasianssia. Nyt niitä oikeita ja vääriä vastauksia. Ulle dulle do. Kinkkelare koff. Kuppelare, uppelare, kippelare koff. On varmaan tullut.
Prinsessa on löytynyt! Täydellistä! Mä oon kotona! Tämäpä täytyy laittaa Facebookiin ja Twitteriin ja blogiin. Mä luin Facebookista. Kaikki ollaan Tämä ei nyt kyllä ole Einsteinin makuuhuone. Minulla ja Albertilla kun piti olla tapaaminen. Mikähän tässä nyt meni pieleen? No mutta fysiikan tunti alkaakin aivan juuri, pitääpä suunnata takaisin. Oho, teitähän tuli aika monta. No, mikäs mies sinä olet? Sex bomb, you're a sex bomb. Sopulimies. Give me sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Baby, you can turn me on. You know what you're doing to me, don't you? I know you do. Now don't get me wrong, ain't gonna do you no. Tulee hyvälle toisella. Ne tulee valmiiksi. Tervetuloa. Laboratorio. Noniin, mulla on nyt... Ei Juokse täysin vaan. Joo, ohi. Ota uusi. Lähivuonna. Täytyy mennä kertomaan kuninkaalle. Lipsahti. Vittu tää meni kyllä nyt ihan väärinpäin. Joo. Eli sit... Nyt on viime vallankaappauksen aika. No niin, Pekka. Nyt on viime Vittu on vaikeeta, saa. No niin, Pekka. Nyt on viime vallankaappauksen aika. Happy birthday!